Voisitko sinä pitää minusta kiinni nyt, kun olen noussut lähteestä ja vesi valuu vartaloani pitkin, muodostaen lammikoita laakealle kivelle? Voisitko sinä pitää minusta kiinni nyt? Voisitko kuivata virrat iholtani kuin tuuli? Kevään ensimmäinen lämmin tuuli, vanhoihin pellava vaatteisiin, vaaleisiin ja kuluneisiin, aurinkojen ja kuitten pehmentämiin. Asettaisitko kämmenesi kyljilleni ja pitäisit kiinni, niin kuin pidetään kiinni jostakin hyvin kallisarvoisesta, hetken, lyhyen hetken, kuin aikaa oikeasti olisi, tai se olisi merkityksellistä. Lyhyt hetki tai ikuisuus. Samassa molemmat asuvat. Voisitko sinä pitää minusta kiinni, kun hiukseni kiertyvät köysiksi ja kipuavat juurina kohti avaruuden syviä vesiä, joita en muista kunnolla? Tämä hetki on kaiken ovi. Minä olen lukko, ja kätesi kyljissäni ovat avain.